Minkälaisia ne on? Mm-hmm. Vielä. Hyviä on. Koko se jalkapalloharrastus on vaikuttanut aivan älyttömästi mun elämään. Yhtään liioittelematta voisi jopa sanoa, että se on tietyllä tapaa pelastanut mut. Se on tarjonnut turvallisen paikan niin kuin toteuttaa itteensä ja mä olin pienenä tosi ujo ja vähän semmoinen vetäytyvä lapsi, niin se on tuonut mulle niin kuin rohkeutta ja itsevarmuutta ja mulla on ollut onni, että mulla on ollut fiksuja, hienoja valmentajia, jotka on tarjonnut mulle hienoja roolimalleja ja on sieltä niin kuin oppinut kyllä niin kuin ihan älyttömästi. Sitten jos mietitään ihan niin kuin nykyhetkeen ja vaikka mun opettajan ammattiin, niin kun saa olla erilaisten ihmisten kanssa erilaisissa tilanteissa, niin sitä oppii lukemaan ja käsittelemään ihmisiä, oppii tuntemaan myös itteensä ja semmoisia ryhmätilanteita. Niin mä oon sitä sanonutkin, että vaikka Suomen opettajakoulutuslaitos on hyvin toimiva, hyvä laitos, niin kyllä mä silti väitän, että mun futisura on valmentanut mua tähän nykyiseen ammattiin paljon enemmän kuin 5 vuoden yliopistoura. Et sieltä on kyllä saanut niin laajalta skaalalta eväitä elämään, että ei sitä niin oikeastaan vielä itsekään käsitä.